Hyvä tuo ajan kaalin kartti, mistä tuommoseen saa. Finish him. Oi, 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 oi. Siitä keekuri heitä tineen, niin se on siinä. Voi vittu, ei muuta kuin takaisin. Oho, get rapist. Get rapist. Oh, sheesh. Sullahan on... Siinä on aika hyvää ollut ampumista. Sininen merkki. Viheriä merkki. Joo, siellä takana meni menee just vissiin. Räkäät yksi. Mulla on kuteja. Mulla on ammaboksi. Mitäs vete on paska? Onks sisällä? On. Nyt pääsi kappaa kousan. Downasin tonne vete. Ui vittu! Aika aimbutta. 4! Muuttaa vaan. Kaks downeis. Ui vittu. Vasemmalta. Jampu eri tuori. Oh, niin on. Kuves. Onks sun safe? Oli eri. Downasi. Tulee uudet takaa. 4 downia. Helikopter, helikopter. No, nokka kolari. Ui! Mä jäin yhdelle HP:lle, mitä helvettiä. Ui, helvetti soikka. Mä en huomannut, että sä näit sietämään sitä painaa. No. Joo, nyt näyttää vähän, nyt näyttää vähän pahalta, kun tulee koneen vastaan. No. Oi lähelläkö täällä on? Oh! Quickscope. Anna ampua. Ne! Mitä vittua? Oi joo. Mä vittua. Tunti B. Oli pakko vittu heittää, oli liian hyvä. Onko tuo minikä? Helikopterista käy. Oli se kaunasiksi sä sen vittu. Nice. Se ei ollu lentäjä vaan. No ei voi laittaa! Mitä ne on? Tuolla. Oi. Downi. Downi ja ball. Oh, nice. On crack, kaks downisa. Hyvä. Ei voi laittaa ei. Vittu. Self revives. Oi. Oh! Näin. Anna mulle mitään. Stafari. Siellä sä on. Yks tommonen teaser. Se heitti tommosen kanisteriin. Kaasupöntö. Oi se on. Nyt on taunari. Downed! Oi! Aantetaan kriplelle. Let's fucking go. Tässä on velocity, jota sain kutiinsa ihan vitun paska. Mä piti tähätä ihan helvetin korkeen. Go again. Podari. Oh! Downattu. Oi, nice. Come try.